Terve! Nyt on ihan siis aika rehellisen niinku tyhmä meininki. Täällä sataa vettä ja harmaata ja kylmää. Säätiedotus lupaa, että kohta niinku rupes pakastumaan kai viikonlopuksi. Ja tää tämmönen hetkellinen kevään tuntuinen lämpöaalto tästä kai niinku siirtyy hetkeksi syrjään. Mutta koska on tässä niinku tältä päivältä työt tehtynä ja tässä on vielä pari tuntia tällaista valosaa aikaa, niin ajattelin tällaisena niinku 500 tilaajan bonusvideona, koska aina kun tulee joku tasaluku tilaajia, niin pitää tehdä joku juhlavideo, niin tässä on nyt tämmönen juhlavideo sitten. Mä oon siis käynyt tässä Kulman kurvilla, yksi Helsingin ihan parhaista kurveista, niin mä oon siinä käynyt tässä nyt viime viikkoina aika paljon, tai pari viikon aikana aika paljon skeittaamassa, niin se on nyt on aika mennä katsomaan, että siis täällä sataa oikeesti ihan siis, tää näyttö on ihan edessä. Vähän niinku, no joo, katsotaan miten käy. Mutta niin, menen siis otetaan tämmönen niinku juhlavideona tämmönen tieteellinen eksperimentti, että pystyykö tekemään sateella grippimärkänä niin 5-0sta Big Spinin backside dip slidea. Mä yritin tätä toissapäivänä, 2-3 päivää sitten, niin kyseistä temppua, mutta silloin loppui puhelimesta akku ja se oli just menossa. Ja nyt jos tässä joutuu venaamaan useamman päivän ennen kuin pääsee takaisin skeittaamaan, niin odotetaan sitten sateessa vaikka. Ei välttämättä kyllä mee. No niin, tälleensä suorituspaikkaa lähestyessä hiipii mieleen kyllä semmonen aika vankka epäilys siitä, että tuleekohan tästä yhtään mitään, koska siis grippihän kastuu heti, kun täällä on ihan märkää ja siis täällä tosiaankin sataa. Sitten gripissä jo pitoo, jos tempussa tarttis pitoo, niin nää on nyt varmaan ne isoimmat ongelmat. Sitten mä ajattelin, että tää kännykkäkään ei varmaan tykkää siitä, että se kastuu, niin mun pitää ehkä rakentaa joku takista, ehkä joku suoja tohon kännykän päälle. Mut se nyt onnistuu varmaan aika näppärästikin. Sitten mulla on tää harja vielä kanssa mukana, niin mä voin sitä käyttää apuna jos pitää rakentaa joku teltta tosta takista siihen kännykän päälle, millä kuvat. Ja siis niinku sateellahan ei ole mitään järkeä skeitata. Ensinnäkin, koska sateella kannattaa tehdä sadepäivähommia. Lukea kirjaa taikka piirtää taikka pelailla jotain tai mitä sitä nyt haluukaan tehdä ja tälleensä, mutta nyt on vähän tämmönen pakottava tarve lähteä kokeilemaan, että menisikö toi. Siis todennäköistähän, että se ei mene, koska ei se mennyt kuivallakaan kelillä. Saatika sitten nyt märällä, mutta katsotaan. No niin. Ei oo kovin houkutteleva. Ei tossahan on, onko se kuivaa, vai onko se jotain eri väriä? No jaa. Okei. Mutta siis back 5-0sta Big Spini backside lip slidea ja ei kai se on muuta kuin tekee vaan. Joku 1 000 yritystä alla. Toi grippi aivan märkänä. Ei pitoo. Ei kyllä järkeä oikein vieläkään, mutta katsotaan, jos sen saisi johonkin edes. Ei välttämättä sinne lippiin osu edes johonkin. Nyt riittää. Tossa oli siis lähimmäksi mitä se meni backside lip slide, eli ei lähellekään. Ei mennyt kertaakaan edes asentoon. Mutta ei se haittaa. Tää oli tämmönen tieteellinen eksperimentti, että pääsenkö. Siis ei nyt sateessa, kun ei täällä sada enää, mutta märän. En pääse.
oli kysymys mikä tahansa, niin vastaus on, että en pääse. Mutta, koska tapanani ei ole lopettaa kesken, niin mä yritän vielä 1 000 000 kertaa. Katsotaan tuleeko jotain. Juu, että semmonen hiki ja monen temppu. Eli kun ei lähtenyt se 5-0 se sovetti tai se Big Spin backklippi, niin sit mä ajattelin, että lähtisikö klippi. Niin ei sekaan ihan backlipissä ollut, mutta aika lähellä. Mutta joo, niin tarpeeksi lähellä. Mä oon tosi tyytyväinen siihen ja sitten ei muuta kuin kotiin päin. Elikkä tämmönen 500 tilaaja juhlavideo. Tää on vähän niinku läppää koko homma, koska eikä niillä tilaajillakaan oikein mitään tee. Ja en mä tiedä millaisia nämä juhlavideot yleensä on, mutta nyt oli tämmöstä sateista sekoilua. Ensi kertaa. Hei hei.